Mun nimi on Kaarina Wilskman ja olen THL-viestinnästä ja toiminut tämän COPE-hankkeen niin sanottuna vuorovaikutusvastaajana. Mutta nyt mä annan kuitenkin ensimmäisen puheenvuoron meidän tämän COPE-hankkeen konsortion vetäjälle, eli tutkimusprofessori Ilmo Keskimäelle. Ole hyvä. Niin, kiitoksia Kaarina ja tervetuloa kaikille tänne meidän loppuseminaariin. Jonkun pitäisi vaihtaa kohta kalvo. Slaidi tästä näin. Tekniikka ei vielä ole hallussa, mutta kohta varmaan on. Ja tosiaankin tervetuloa. Nyt saatiin tämä meidän kuva. Ne, jotka ovat osallistuneet näihin hankkeen ympärillä järjestettäviin tilaisuuksiin, niin varmaan tuntevat tämän kuvan, että meillä on takana sellainen muutaman vuoden, vähän yli 3 vuoden matka tätä hanketta. Nyt sitten vähän tarkastellaan, että mitä ollaan saatu aikaan. Silloin noin 3,5 vuotta sitten, kun me suunnittelimme tällaista hanketta, niin tässä oli paljon uusia elementtejä. Me oli uuden tyyppinen tällainen hankekokonaisuus, strategisen tutkimuksen hanke. Meillä oli uusi tällainen tutkimuskonsortio, jossa oli jäseniä, sanotaan vähän ainakin oman tutkijaurani kannalta vähän erilaisia jäseniä. Meillä oli ammattikorkeakoulua, meillä oli mukana Aalto-yliopisto, siis ammattikorkeakoulusta laurea, Itä-Suomen yliopisto ja sitten THL:stä väkeä. Ja sitten sen lisäksi vielä suuri joukko erilaisia, sanotaanko käytännössä toimivia yhteistyökumppaneita, järjestöjä, palvelujen tuottajia, niihin tullaan tämän päivän aikana myöhemmin sitten lähemmin. Mutta meillä oli sellainen ajatus siitä, että me haluamme tutkia, mitä tapahtuu terveydenhuollossa. Ja ajatus siitä, että on paljon sellaisia muutostekijöitä, muutosajureita tai jopa voi sanoa murrosajureita, jotka tulee muuttamaan terveydenhuoltoa ja sosiaali- ja terveydenhuoltoa merkittävästi. Meillä oli silloin juuri käynnistynyt jälleen uusi yritys tällaiseen sosiaali- ja terveydenhuoltojärjestelmän uudistamiseen. Meillä oli silloin oli tämä digitalisaatiokeskustelu vähän erilaista kuin mitä se on tällä hetkellä. Meillä oli puhetta kulttuurista monimuotoistumisesta sekä asiakaskunnassa että sitten myöskin palveluissa ammattilaisissa ja sitten kuten tälläkin hetkellä, niin tietysti puhuttiin näistä niukkenevista resursseista. Nämä kaikki katsottiin siinä, kun me suunniteltiin sitä, että näillä on merkittävä panos, merkittävä muutostekijä. Ne on merkittäviä muutostekijöitä sosiaali- ja terveydenhuollon järjestelmälle ja erityisesti työlle siinä. Ja katsottiin, että kun me tiedetään, että tärkein tällainen sosiaali- ja terveydenhuollon voimavara. Se ei ole raha, se ei ole sellainen välineet, mitä siellä on, vaan se on työntekijät, jotka tuottaa sen tuloksen. Ilman niitä työntekijöitä, sosiaali- ja terveydenhuoltopalveluita tai siihen liittyviä tekijöitä ei olisi olemassa. Ja näin ollen, tähän voi välihuomautuksena sanoa, että eikä mitenkään jälkiviisaasti, että ainakin ne on tässä näissä yrityksissä uudistaa sosiaali- ja terveydenhuoltoa, niin aika usein on käynyt sillä lailla, että tämä työntekijäkomponentti on vähän unohtunut. Ja ei ole niin kuin ihan sillä vakavuudella otettu siitä, että miten se uudistukseen, miten työntekijät otetaan mukaan tämän uudistuksen toteuttamiseen ja miten otetaan huomioon se työnteko uudistamisessa. Se, mitä me ajateltiin silloin tätä suunniteltaessa, että mitkä asiat sitten on tärkeitä tässä, kun tuetaan
työntekijöitä näissä murroksissa, sellaisissa asioissa, jotka muuttaa toimintaympäristöä todella paljon, integraatio, palvelujärjestelmän integraatio, tämän tyyppiset asiat, niin mietittiin koulutusta, uusia pätevyyksiä, uutta osaamista, mietittiin johtamisen ja hallinnon kehittämistä, uusia oppimismalleja, mietittiin myös sitä, että minkälaisia, miten pitää esimerkiksi työtehtäviä ja toimenkuvia muuttaa sillä tavalla, että se istuu hyvin siihen uuteen järjestelmään. Ja sitten tietysti myöskin tämä viimeisenä kohtana tuolla tuossa listassa on tämä asiakkaiden huomioon ottaminen, että miten suunnitellaan, tehdään tällaista niin kuin service designia tai tukevia järjestelmiä, suunnitellaan sillä tavalla, että niissä otetaan myöskin se palve asiakkaat huomioon, eikä katsota vaan tuota niin kuin järjestelmän näkökulmasta tai johtamisen näkökulmasta tai jonkun hallinnon näkökulmasta sitä prosessia, vaan nimenomaan niin, että ollaan aidosti asiakaskeskeisiä, kuten sanotaan. Nämä oli nämä ideat, ja nyt kun tarkastelee 3,5 vuoden jälkeen tätä prosessia, niin me taidettiin olla aika oikeassa. Tämä osui aika hyvin nappiin ne asiat, mistä on keskusteltu. Tietysti kukaan ei enää muista, että mitä silloin 3,5 vuotta todella tapahtui, mutta, ja mitä silloin ajateltiin, mutta ainakin minulla on sellainen mielikuva, että nämä asiat, joita silloin valittiin kohteeksi tähän hankkeeseen, niin niistä on tullut vain itse asiassa aiempaa tärkeämpiä, keskeisempiä siinä, että mitä sosiaali- ja terveydenhuollossa tällä hetkellä tapahtuu. Ja siinä mielessä osuttiin oikeaan. No niin, tätä on mainostettu tätä tilaisuutta loppuseminaarina. Tämä ei ole oikeastaan ihan hanke ei ole vielä lopussa, se jatkuu muutaman kuukauden ja itse asiassa juuri tällä hetkellä ollaan aika kiireesti kiirustaen, tai mikä nyt olikaan sopiva sana, suomen kielen sana, niin raportoimassa tuloksia. Ja tämä on yksi niistä tilaisuuksista. Meillä on tulossa erilaisia julkaisuja, sekä suomenkielisiä että kansainvälisiä julkaisuja aika paljon, tällaisia osittaisia erikoisnumeroita näiden teemojen teemoihin liittyen, joko laajemmissa kokonaisuuksissa niin kuin työ- ja yhteiskuntalle, talous- ja yhteiskuntalehdessä ja sitten yhteiskuntapolitiikkalehdessä tulee tällaisia sisältöjä, jotka liittyy tähän hankkeen aihepiiriin. Mutta nyt on kuitenkin, vaikka ei olekaan ihan loppuseminaari, on hyvä, tai aivan lopullinen loppuseminaari, niin on hyvä pysähtyä vähän tarkastelemaan, että mitä tässä on saatu aikaan. Ja tämä on tällainen tilaisuus. Ja tietysti mehän emme näitä tuloksia niin kuin itse asiassa tulee sitten hirveästi hyödyntämään tutkijat, jotka on olleet mukana tässä. Mutta onneksi meillä on paljon näitä, johon viittasin jo, tällaisia yhteistyökumppaneita palvelujen tuotteissa, organisaatioissa, jotka on olleet mukana, jotka on antaneet meille mahdollisuuden tutkia tätä kehitystä heidän organisaatioissaan. Meillä on järjestöjä, meillä on ministeriöitä, tällaista valtionhallintoa mukana tässä, jotka sitten toivon mukaan kyenneet tuottamaan sellaisia sisältöjä, joita he voivat käyttää toiminnassaan. Ja itse asiassa meillä onkin täällä jonkin verran, nyt esitellään tuloksia, mutta meillä on myöskin, täältä löytyy sitten meidän tuotoksia muuten, joihin viitataan varmaan tämän eli meillä on tulostettu muun muassa joitain julkaisuja, mitä me ollaan tuotettu tässä hankkeessa. Voitte tutustua niihin sitten sopivilla tauolla.